Aha, tervo. Joo. Tässä Kokkila, huomenna tullut se sähkömies, niin Kokkila sitä Taavettia. Mitä sanoo Taavetti? Tänä anno domiini 2022. Turpo suuta hevosen kengelle. Turpo suuta, mitä sanoo Taavetti, suuta hevosen kengelle, mitä sanoo Taavetti, suuta hevosen kengelle. Taavetti, pannakko Taavetti, suuta hevosen kengelle. Akku on full ainakin. Laitanpa se siitä pois. Katsotaan nyt. Taavettia. Minä en tule kyllä sieltä latuilemeen, eikä piekkeen, mutta semmoinen. Pelti pannaan kiinni traktorista. Mä pannaan nuo kohdalle, no. Piippu. Piippendaalit. Panen kokkeilla lähtökö Davidti. Ikinä ennen käänti. Elläessään ennenkään. Lähtikö Taavetti elläessään käyntiin? No, elähän. No, ne piippurukkani jäi perkele. Eikä oo summi. Kuupaakylle. Nyt kokeilet. Mitä sanoo David Brown, täällä lämmittää tätä vähäsen. Lämmityskaapeli, missä pitäisi huomenna laittaa se lämpimään. Huomenna tarvitaan tullutko tänne ensinnäkin virta. Elektrisiitiä. Ja milloinkahan on viimeksi? Sitä on aikaa. Ainakin virtaherrein. Olisi pitänyt kiinnittää tuo. Syöttöpumpussa on tuo se ajoituksen sijähtö. Saapa sijähtö ajoitusta. Okei, se on vähän niin se kylmäkäynnistystä vähän helpottaa. Karjan kynten. En tiedä, akku on tässä niin nyt arvotus. Mitä sanoo akku? Tää tuotto aputartteri, jos ei lähe, niin huomenna sillä käynnistää. Huomenna tämä on saatavaa liikkeelle. Liike-elimme. Tää lähti kun kehäl! Tää ei oo pois tämä tuolta vähän ajella. Karjan kynny. Suuta hevosen kengälle, kun Taavetti lähti käymään. Suuta hevosen kengän. Katso, pikku se talli, siinä on vähän penkko. Ei ota koppi kiinni. Koppikammo, onko radistilla koppikammo? Uhu. Nyt se on tämä vehe tässä. Taavetti lähti kyllä kääntyä kuin palmu alle. Se on tuo, nyt vaan muutetaan ajoitus takaisin.
ottaa kylmäkäynnistys, kun siinä on tuossa on tuo venti. Kylmäkäynnistys venti. Kylmä kangistaa nopeasti. Minun. Värjän kynnytti. No, se lähti käyntiin. Pitää käydä tuossa lämmitysjohto minun ja huomenna jos kerkiä, niin no kerkihän sinne, pitää nyt kerkihän nyt lämmitteen, niin lämmitän vielä vähän aamusella. Aamusella. Niin sitten lähtee virkeästi käynti lähtö. Suuta hevosen kengälle mua. Tästä on kelekka siirtee tuosta pois, sähkömiehet. Ai niin, no pitäisikin siirtää. Pitää nyt kelekka siirtää. Pitää nyt kelekka pois siitä. Karjan kynteen. Pitää kelekka siirtää karjan kynteen pois. Sehän se on se lämmitysjohto. No. Jossa se lämmitysjohto. Taavettia ei sanoa lämmitettyä. Se napsautti tuon sulakkeen tielle. Missähän se on se? No pyöreä lämmitysjohto on taavetissa. Sitä ei sanoa lämmitettyä, koska se tiellä niin tuon vikavirtasuojan tuosta mittartaulusta napsatti poikki. Naps kuuluu vaan kun tuota. Tuolla se toimi, se ei niin äkäinen, ei ole tuolla tuo vikavirta suoja. Tuolla se toimii. Ehkä. Toimi herremme, toimihan. Missähän se on se? Haavetin se. Se on tuossa itse asiassa. Tää kokkeilla. No se nyt on lämmin engine, on engine bay. Niin se on aamusella vähän sen, mun pitää nyt kokeilla vähän sen. Niin tota. Vähän sen. Ei sammu tuohon. Tuo kyllä hyvä, että lähti käyntiin. Tuota vähän eppäillä tuota soppia. Semmonen alo, että lähtiköhän se. Tosinkin koko talven on seisut. Mitähän siellä syksyllä, kun ajoin tuonne tuota tätä hallista, niin olisiko vielä luntakaan ollut muassa? Lunta, kun minä en. Lunta on muassa tuntunut, ei tainnut olla itse asiassa vielä. Sehän on, minähän taisin silloin parin päivän päästä laittaa tuon aggregaatin silloin tuota kun hain silloin sieltä ähtäristä. Kelekka siirtyi ja taavettiin ja kokkelin pellokko tuo lämmitystie. Se tiellä pitäisi pelata, mutta tuolla on niin herkkä on tuo vikavirtasuojakytkin tuolla taulussa, että ei pellu tuo. Napsottaa heti tuo vikavirtasuoja, jos tuota tuolla pannoo tuolla hallissa tuon. Mä en tiedä, onko lökkö läpi tuo lämmitin vai mitä, mutta laji karjan kynteen, niin ei pello karjan kynteen, ei pello. Pello karjan kynteen. Onko se jokin valo vielä nyt? Karjan kynteen. Mutta mä sopina ihan sillä tavalla tukkutta. Hyvin tämä tätä tullua. Ei tuossa ole tuossa penkka on ottanut tuo. Ei ota tuo, ei ota tuo mikään.
siinä. Märän kynti. Vähän raktorit. Pelko tässä on polttoa. Puoli tankki, se riittää. Kokeilee pitää sitä pyörittää tuota aggregaattia. Nyt kokeillaan karjan kynttien pellon, kun tuo lohko lämmitin tässä. Katkasinko virran pois? Katkasin. Kokeillaan. Pitää ruveta suhisemmin. Suhina lempia. Kokeilemassa kuulukko suhinaa siellä. Kaislikossa suhis. Suhina lempi on. Tarvitsee tässä lisää voimapaperia. Vilkko on kanissa. Tässä on se kaliiksin pyöreä armas on tässä. Kaliiksin pyöreä armas on tässä. En tiedä, lyskikö se jostain läpi vai mikä. Mutta toimissa ei, tai tuolla hallissa ei toiminut tämä lohkolla. Nyt tullutko? Joo, täällä rupeaa lämpiin. Suhinat. Tuommoinen ikään ommusella vaan pian. Ennekä tuo sähkömiekka tullut. Tunnin lämpiin se lähtee hyvästi käyn. Tai mitenkä, jos se 7 aikaan panee, niin se kerkii ne lämmitä. Mutta hyvin mun hyvästi lähti kyllä käyntiin, se pitää sanoa. Monta kuukautta seisyttä noin lähti kun kesällä! Kesäkelissä lähti, kähti kun kesäkelissä. Käynti. Lähti kun kesäkelissä käynti porukalla. Lähti kun kesäkelissä. Mitenköhän kelekka sanoo? Mitenköhän minä kelekka ajan? Vähän tiellä tässä. Mä ajan tuolla. Voisi vähän siirtää sitä kelekko. Tästä tarvittiin raktori pitää viedä tuonne. Tässä nyt on tikapuut. Tarvittikohan ne tikapuut? Saattavat mitään tarvitakin. Koska ne tuolta joutuu porroomaan reikiä. Onhan niillä tietysti, mutta on tuossa varalle on tikapuut. Kelekan paneen nyt. Paneeskelen kelekkoon nyt väliin. Mä en jää tästä pois tästä. Sulannahan tuo jäi oli välillä. Ja hilles. Mitä sanoo kelekka, kun kesäkelissä? Tällästä ei kesällä passo paljon ajella. En tiedä sanoa kuin viisat. Ensin pannaan tuosta. Se lähti siihen. Thank you.
hevosen kengälle. Tämäkin lähti kuin kesäkelissä. Tää kesällä ajelahtella paljon. Eihän tätä tämmöstä kannata niin pelkkään talvikäyttöä. Kyllä tällä kesälläkin pitää puita, puituja ajella pois. Porukka. Tuossa muuten kiitos kysymästä kysyin, kun katoin tuon se öljyt tuon voiman siirron, niin on öljyvä, kiitos kysymästä. Kiitos kysymästä, on öljyvä. Runsaan määrin myyä pitää pareille, öljyn pareillia. Pareillia, pitää rupea syömään pareillia, niin on pareillia. Ja kaikki pello nämä kahvalämmittimet ja tämäkin tuo peukalolämmitin pello. Pellova. Tosiaankin nuo virrat katkii itekseen. Tästä näkyy semmonen sytemi. Eikä oo mitään virtalukkoa. Ei oo lurtavikkoa. Eläissä virtalukkoa. Eihän herra nyt virtalukko. Kuka nyt virtalukko? Kuka tarvii mihinkään virtalukko? Lurtavikko. No perkele, kun se lähtee ujuttelemaan itseään sieltä. Elää lähde ujuttelemaan. Nyt keulan alle pannu. Näköjään pysyy tämä peitto, niin tuossa viieti ostaja toi tämän peiton. Kiitoksia vuon. Niin kaupan teki hiää sinne. Tämä näkyy pysyy vaikka tuuloakin, niin pysyy aika hyvin paikka kouhalla. Vaikka ei kovin kummallista ole, kun noillakin, kun mennään tuonne keulan alle. Keulan alle männöön, niin se pysyy aika hyvin siinä näköjään. Kelekka pysyy kuumeneessa. Pääsen tuonne halliin, mutta nyt on tuota ajoja ollut. Ajellut on kelekalla. Kelekalla ajellut kesäkilissä. Joo, hyvä. Nythän se on ehkä sitten odottelemaan. Jännä kyllä nähdä tuo aggregaatti viimeisellä, mitenkä se pellotuu. Periaatteessahan se pitäisi pelata ihan normaalisti niin sanottu. Mutta tosiaankin ei ole noita sähkökatkoksia ei ole ollut. Sitähän ne pelotteli sitä kiertäviä sähkökatkoksia, että niitä on paljon. Mennään kaikki katki iäksi pois, mutta ei ne katkennakaan sitten. Poikkein. Jostain syystä en osossa. Ja Olokiluoto on taas kumolla. No se pennään sielläkin, niin eivät ikinä saa sitä, niin eläissään toimimaan sitä. Varallinen laitos on kyllä. Olkiluoto on. Olkheinaluoto. On se semmoista. Taavetti lähti pyörimään.